Hyvää päivää. Torstaipäivä, jos se tänne on. Ei ole hirveästi kyllä kerennyt videota tehdä, että nyt on lumitössä, ollaan oltu joka yö ryskemässä. On lunta ruvennut ihan urakalla tulla. Mutta käydäänpä itse asiin. Tämmösen tilasin taas eBaystä. Se on LED. Tämmönen sensorivalo. Pihalle tunnistinvalo. Tuo laitetaan sitten pihalle ja se toimii tämmöisellä aurinkopaneelilla. Että sähkö ei tämä kaveri vie. Viritellään tämä pihalle. Tuosta pystyy sietämään tuota sensoria ja aikkoja. Tuossa on näköjään yö ja päiväkö siinä on. No niin, sehän on ilta ja otettapa sitä testiä nyt. Sitä valotestiä, mitenkä se näkyy. Nyt tulee hetken aikaa pimeys. Pimeys, katsottapa sitten se valo syttyykö se milloin, kun me menemme tänne pihalle. Nyt syttyy. Hyvin se kyllä valaassa, ei siinä kyllä ole mitään ollut. Tämä on kyllä hyvä ostos. Hyvä ostos tämä valo, että nyt näkyy tähän lumityöt ja hyvää homma. Tuolta IP:ssä niin $18. Ei paha hinta, ne maksaa Suomessa nuo LED-sensorivalot niin monta kymppiä. Tuohan kasva. Minä ostan kyllä tuohon toiselle puolen tallokki. Tuommoisen, että tuonne puolen, no nythän eihän se nyt näe sinne, mutta tätä tarkoitan, kun tuo valassa on tämän puolen talosta, niin minä ostan tuollekin puolen. Tuossa on tuommoinen valo, niin tuohon ostaa toisen, niin se valaa sitten tieltä. Tieltä niin on sensorivalot kummallekin puolelle, sitten kun ne on niin halapoja tulla IP:ssä tuo, niin se on sama ostaa tännekin puolelle sitten. Ja voi jo takaa pihallekin puolelle ostaa. Eikä se tuo $18, niin kun ei tuo $18 ole kyllä mitään tuosta. Että. Mullehan tullut sitten sähkötupakkatesti. Tuolta. Onko se happyjuice.eu vai mikähän se nyt on? Joka, mutta siitä tullaan mulle sähkötupakka, modi ja sitten tullaan semmosia nesteitä, mitä ei ole vielä edes lanseerattu. Ja mulle tullut niitä testiä ja minä sitten arvostelen niitä ja näin poispäin. Ja sitten jossain vaiheessa tullut testiä vielä sitä, tuohon mestari. Siitä. No, mikä se nyt on? Se ohtalamppu, niin siitä tullut, kun en ole nyt kerennyt tehdä, kun oikein mitään, kun on ollut työhommia ja noita. Katsotaan sitten tuossa paremmalla aikaa. Ja nyt tämä video on tietoista linjalle ja näin ikkästi.